Mä hyväksyn tota. Hyväksyin. Onko se sitten kaikki, mitä pitäisi mukaan ottaa? Ammuksia ainakin. Muutama. Rynkynä ammuksia. Niitä kuitenkin riittää, noita laatikoita on 3 kappaletta mulla tossa. Sää tehtäväpaikalla. Meneen ihan just. Jos siellä ei ole oltu hetkeä, niin sen voi varmaan tutkia ensin. Olettaisin, mä menen sinne lentokoneen. Ihan muuten vaan. Because I can. Tai siis gyrokopterilla. Varmaan kaikki mitä mä tarvitsen. Mä tällä kunnolla lentää osaa, mutta katsotaan. Nyt tuli. Alo, voitko nyt nousta? Aivan, tää mä laskin tän nukkaan seest. Oho. Oi vittu, nyt. Ei. Tää laskeutuminen tällä on aika perseestä. Mä oon perillä. Perillä, joku rikkinen rakennus. Tai en mä tiedä, onko tää rikkinen. Mä saan laskeutua tällä. Ei. Ei puuta pää. Oi. No joo. Se pehmensi vähän laskua, kun meni puuta pää. Mä en osaa ohjata tätä paskaa. Täytyy mennä. Mitäpäs nää? Ei kun taaksepäin. Kiitos. Oi. Helpomulla pääsis kohta sitä maasta vaan, mutta jarrutan. Spaceista kuulemma jarruttaa, vaikkei tää oikeesti teekään mitään Spaceista. Toi matto ei, ei nyt riittää. Nyt riittää perseily. Mä laitan sen tohon itse. Ei tästä tuu yhtään mitään. No aika kaukana.
Aika kaukana toi, mutta parempi siinä, koska tossa on toi saatanan sillata edessä. Mitäs paikka tää sitten on? Mulla on niin paljon tavallaan repussa, että en mahdu varmaan mitä. Halo? Pääsenkö tästä sisään? Siinä lasi? Ei. Täällä on kuollut. Oh, mistä sinä tulit? Mistä sinä? Oh no! Valoa päällä. Sinä voisit ottaa vaikka tosta, missä menet. Jaiks! Nuolet unohtu. Ope vittu. Ne unohtu nyt sitten. Ai vittu. No on mulla sinko, mutta nää kyllä... Mä jaksais hakea niitä enää, kun on saatanan kaukana toi vittu paikka. Ei se oo kaukana, mutta... Pitää nyt saatana koneella mennä, mä en kyllä jaksa millään. Saa nyt järkkää, jotain sinkoa sitten tarpeen tullut. Oop! Kuka täällä on? Se on ainakin kuollut, kun sillä ei päätä. Voisitko vaihtaa sen aseen? Kiitos. Kiitos. Oho. Interesting. Eikö hetkona? Tossa. What? Nyt mä sen rikki. Mä tajun. Ja sama. Täällä kyllä tarvii tätä satana lamppua. Tää tuli pimeä aika nopeasti. Tuo. Tarvii suora juoda aina kuitenkin. Ei kyllä tarvi mennä. Tuolta ei päässyt. Tonne pitää mennä varmaan veikkaisin. ATM. I've got a bad feeling about this. Ei tuu. Three bad. Saa. Oh, tää vie tää. Voin mä kokeilla. Mulla on yks piklokki. RNG jumalat, minun puolelleni nyt. Please. Please. Ai että. Mitä mikään tuuri. Auki yköisellä. Mennetään. Aika oli mulla kaksi näemme. Piklokkeja. Mä muistin, että mulla oli yksi. Ole. Jee. Jaksaisin olla tähän katunut. Yleensä en jaksa näitä hakata kaikkia näitä lamppuja. Osuin väärään paikkaan. Mä haluaisin
pöydän rikki vai? Pääsee ihan samaan huoneeseen. Jep. Yläkertaan sitten vuon. Mitä siinä on? Eiköhän ne rikki. Ei mennyt. Anyone else? No, yes. Someone said wait. Oi ei. Iljukalla. Ei sais tulla näin aikaisin. Vastasitko tehtävään oli? Jos silloinkaan. Ammo. Tästä pääsee siis ylös. I've got a bad feeling about this. Okay. Oh, what's here? Oh, much loot. Ouch. Ei ole vaan jaksa rikkoa. Tää on umpikuja näemme jo. Ainakin täällä kuuluu. Täällä jotain seuraus. Joo, mä kävin siellä jo, mutta mä tutkin tän toisen paikan ensin. No, kurniks aika lyhyt. Joo. Öff. Oh, täällä joku. Dodo Birdi. Dodosaurus. Aha. Pattia pettää jalkoini auta. Tää sit jatkuu tonne toiselle puolelle rakennus. Incoming enemies, prepare for conflict.
Normaalisti tästä vissiin tullaan tänne. Vihollisista sanottiin jotain, että jossain olisi, mutta tiedä missä. I don't find any. Täällä on varmaan vihollis-zombe. No. Vai on? Ylös tai alas. Wow. Pikamoinen labyrintti. Valo on vinossa. No mä mietin kanssa, että onko se lamppu seinässä tai seinässä. Ja täällä on vessakin näin lavuaaretti lattiassa. Tai siis itse asiassa... Joo. Tää on sekaavaa. Mä en tiedä mihin kuuluu mennä. Menen jonnekin. Hiljaista, missä kaikki on. Täällä on maanalainen tunneli, uskaltais tänne mennä. Mä menen sieltä. No tombi. Tossa. I've got a bad feeling about it. Ei tää ollutkaan mikään kunnon tunneli, sen kupikkuna. Mä en nyt oikein ymmärrä tätä paikkaa. Ei täällä ole juuri mitään, tää on toisella puolella. Eli sit sinne. Vai menikö sä ylös? En mä tiedä missä mä. Ok! On kello. Siinä oli taulu. Täällä on tietokoneen näyttö. Oikea kello. Sinne. Mä haluan ylös. Mentikaa puita pitkin sit ylös. Nice. Pinossa oleva ovi, jonka voi sulkea. Oh!
Joo, en tiedä. Sekaava oleva joku. Ja? Sekaavalta vaikuttaa tämä paikka. No joo, kun en mä löydy mitään zombeja edes täältä, niin taitaa olla tehtävän aikana toivottavasti zombeja sitten, kun täällä ei ole yhtään mitään. Täällä toisella puolella. Ylöspäin. Musta näin tuntuu, että ylöspäin kuuluu mennä, mutta mä en nyt niinku löydä. Ensin niinku pääsis pomppimalla jotenkin. Löysin tikapultit, mutta mä tipuin alas, mutta mä en muista, missä ne on. Löysinpäs uudelleen. On tikapuut, täältä pääsee ylös, ainakin jonnekin. Jonnekin ylös. Mihin ne toiset tikapuut meni? Tänne maan alla. Täällä niinku, eihän täältä nyt pääse mihinkään. Sama paikka, missä mä olin. On varmaan sama, missä mä olin. Öff. Voi. My senses have picked up something. Nyt tuli zombi vastaan. Ai. Mitä? I guess I found the correct place. Right place. Alue. Yeah. I don't know. Täältä pääsee tonne jonnekin. Tulla pieniä ammuksia. Hei, täällä on hollu. Tää on pieni wall safe. Täällä avaa tässä. Menee ovi kiinni tonne, ei ainakaan kuulu mennä. Tässä ei ole tikapuita. Alas ei kuulu mennä. What the hell? Tässä oli reitti ylös jo. Joku saatanan puupalan. Täällä on zombeja täällä ylhäällä nyt, että selvästikin alkaa tulemaan, kun menee korkeammalle. Jos ei muuta, niin sit singolla ampumaan paikkoja rikki vaan, niin kyllä löytää. Oi. Tämä on kyllä outo paikka. Kasaan laatikoita ja hiipäin ylös. Mä päätän löydä niitä satana tikkaita kannassa. No. Eikö tuolla? Nyt mä näen jotain tikkaa. Mut no, ei tässä. Mitä sä päätät sinne? Siellä oli kahdet tikkaat mun muistaakseni, jos sen väärin muista. Toisesta pitää mennä ensin ja sitten myöhemmin. Siinä on vielä toiset jossain. Mä en muista vaan tarkalleen, miten se meni. Mä pääsin nyt ihan tänne ylös ja tänne sellainen niinku ulos. Niinku ylös ulos, vaan ulkopuolella. Katolla melkein. No seinässä rikottava juttu. Näemmä. Voinko mä ampua siihen? Eh. Tiedä, mutta vittu on ollut pahin labyrintti tähän mennessä. Tää labyrintiksi voi kutsua edes. Taas on ajan kuluksen merkitystä. Mitä merkitystä? Oh, mitä? Olisin zombi. Kyllä, niitä on täällä ylhäällä. Ylhäällä niitä näemme on. On. Ah, tuolla aseessakin näemme. Nice. Miten mä tulin sinne pääse? Joku alas. Peli. Nice. Mä tänne halunnut. Ei kai muuta kuin laatikoita sitten kasaan vai? Jos. Oh, nyt saanut. Hyvä. Mä en tänne halunnut. Täältä asia meni rikki. Nice.
Oh wow. Ouch. Ei miksi vaan muuta, aina mä haluan sen katorikki. Joo. My senses have picked up something. Tuo on pikapuun kyllä itse asiassa. Mä en tiedä, kuuluuko sinne mennä. Mä nyt käyn täällä silti. Kuuluiskohan tuolta oikeesti tulla normaalisti? Tiedä yhtään. On niin paljon zombeja, että mä sä et oo kyllä ollut täällä. Mä en tiedä, missä oot kiertänyt. Sä tulee zombeja vastaan mua. Kyllä mä oon jotain reittiä, mä tulin tänne. En mä tiedä, onko mä oikeita reittiä tullut, mutta... Olisikohan tässä... Onks mä muuten tässä alhaalla ollut? Hetkonen. Mä oon ollut... Mä tulin tästä muuten, joo. Kato, tästähän olisi päässyt hyppäämällä tonne ylös, mutta mä kiersin tuolta. Vittu. Mä en tiedä, mihin tästä kuuluu sitten mennä normaalisti. Tosta, mä menen tosta seinän läpi sitten vaan ihan rohkeasti. Tähän pääsee ylös. Joo, niin pääsee. Juu, mä kävin tässä... Tulin tästä... Tökkäsit mä sitä vasta. Mä pääsin tästä... Menin tästä jo aikaisemmin. Well. Toivottavasti se lanku kestää. Hyvä! Vittu on, meinaan tarkka ase, saatana! Ja se on. Kuoli. Tää on luutit näköjään vaan. On. Mulla ei ole tilaa. Oh, hello. Ohi. Nice. Where we were? En tiedä, kuuluukohan tästä kolosta tulla normaalisti tänne sitten vai mistä, mutta... Täällä on varmaan kaikki otot mä tästä alas. Sitten täällä on kans joku laatikko. Tää on ollut auki tai sä oot avannut tai jo. Ei mua ahdu. Rone, missä sä oot? Just. Etkö sä resetä? Täh? Mitä? Aloitat sä tehtävä? Mä painoin E-tän, se alkoi heti. Eikö sen kuulu alkaa heti? Ethän sä ollut tässä lähellä, lähimainkaan. Tuliko se sulkin sitten? Aktivoiko se tehtävä sulkin? Tässähän on, sä oot niinku 52 metrin päässä. No niin, ei se nyt saatana pitäis aktivoida heti siitä, jos mä painan E-tä. No ei varmaan. Siinä tulee yleensä kysymys se jos mä olin, lähellä. Niin. No mä olin 50 metrin päässä. Mä oon täällä tehtäväalueella, johtuisikohan se siitä, en tiedä. Asia luuttien kanssa vai? Ei se ole hyvä asia. Ei mulla ole mitään mihin laittaa niitä luutteja. Mulla on satana tilaa, kun mä en ole päässyt tyhjentämään. Ihan turhaan mä tällä alueella olen edes.
tekemään sitä tehtävää. Mä voisin ihan hyvin seistä vaan täällä istua, koska en mä voi luuteta mitään. Joo. Nää vai sitten täällä. Mitä ottaa tota, hä? Häh, mulla on taas täällä, just tämä... What? Onpas nyt ahdasta. Tai sitten mä yppään seinän läpi. Tai mä voisin muuten tyhjentää siellä alhaan, mutta kun mä etin sen kopterin kauas, niin mä en uskalla katsoa tosta ulos. Mä katon tosta, mä hyppään tätä alas varmaan. Itse asiassa mä voisin kyllä melkein hypätä täältä alas, kun... Mun täytyy mennä sen koneella käymään ainakin. Apua! Missä mun kone on? Tuolla. Outs! Ehtikö joku osumaan muu jo? Bye bye! Tökkii ihan suotanasta. Ootko vaan kuolassa? Nyt kun mä en osu tohon kohdalla. Tän hitboxi on nyt perseessä, tai sitä ei ole olemassa. No, ne tökkii, koska mä en herätin ne ylhäällä olevat zombit, koska mä hyppäsin alas. Ne tulee alas kaikki varmaan. Eikö ne varmaan? Mä joudun tekemään sitten varmaan puulaatikon tähän. Tähän on semmoinen juttu, vaan tekemään puulaatikon. Tänään voi tehdä tuolla. Mä herätin ne kaikki varmaan kaikki alas, niitä matkalla. Kai ne heräs, kun mä laskeuduin tosta alas, niin siellä sisällä on shopissa. Tai siis nää on kaikki sieltä ylhäältä. Tai suurin osa. Vaihtoehtoa sitten mä teen Secure Storage Boxin, siis chestiin. Joudun laittamaan tavaraita. Master, we are not alone. Yeah, I know we are not alone. Can you shut up? Noin. Tän kaikki ainakin on kannattaa. Mä noita varsinaista tarvi. Näiltä täytyy ottaa kans jotain. Tämä on kaikki varmaan voi olla. Ok. Siitä. Let's go! Aivan tästä ei mennyt kiitos mitään. Eli se on tavallinen tuolla, mitä heillä on. What the fuck up, bitch! I shoot you till you disappear. My senses have picked up something. Tarsee toitunut kans ATM. Uskin aukee yhdellä tällä kertaa. Jos zombi tulee hakkaamaan mua, niin sit mun täytyy keskeyttää tää anyways. Täällä on joku zombi. Aukeeko taas yköisellä? Aukee, herranjestas. Jinksan on viime sekunnilla sillä aukee, että se auki. Someone is smashing that wall. Ei
Smile! Tästä mentiin ylös. Mä hakkasin tuon rikki. Ups. My bad. Master, we are not alone. Tähän nyt on ihan... Vain joku kirjaa. About this. Oh fuck. Oho, nyt tulee sen pöytään. Olitko joku tää maa niin epätasan? Ja miksi mä täällä ylhäällä muuten ollenkaan ekalla kierroksella? Mä en muista. Kävin mä varmaan. Ja lattia meni rikki, kun tää on tänään paska. Jumalauta. Tuolla se bitch, tossa on vaan ikkuna edes. Voi ampua sitä, vihdäänpä sitä. Elä, hei, elä, lähde karkuun, seis, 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 ei saa tehdä noin. Tää on pikku moment. Noin, hyvä. Hyvä. Ei seis. Vittu, missä meet? Ei. Ei. Fuck that. Just die. Ei mennyt kovin hyvin. Mä asun lukossa. Mä katsoin, että se oli teillä.
My bad. Hello, who's there? En tiedä, haluatko mennä tuonne alas ollenkaan. Tämä yläpaikka oli paljon mielenkiintoisempi. Jos se alhaalla on jotain tapettavaa, niin sit mä menen sinne, mutta meillä on muuten mitään. Ei ole oikein ollut mitään siellä alhaalla. Ai mä teen vahingossa tommos. Nice. Tajun. Pellosta ei jaksa välittää. Incoming enemies, prepare for conflict. Hmm. Mä sitten menen käymään tuolla alhaalla katsomaan, niin täällä on nää tikapuut. Tai jotkut tikapuut, mä muistin mitään. Tästä on mentiin ylös. Osaitpa. Oho, alhaalla on muutama zombi. Ottakaa, onkaa paikalla ne. Mä vitti käyttää enää sen. Mä meni jo. No mitä vittua tää valuu tää ukkeli alas tosta paatana. Jaahalle vihreitä jumpeja, ne yrittää löytää tiensä tänne. Ehkä ne on parempia etsimään reitin tänne kuin me. Hihihi, ekalla kerran. Se on köysi muuten, mä tajusin just äsken. FPS on sen mukainen kyllä, että jumpeja. Oh! Tuu sinne alas, saatana. Ees kuollut periaatteessa. Mä en osunut siihen. No niin, kuolihan. Puhua sinulla. Älä nyt. Mä vedän ton vaan. Just in case. Ase on rikki. On korkea pudotus. Alhaalla on kirjoja, mutta mitä ei lue. Se on ollut. Tämä asia ylös. Tiedän, otan ne tästä. Harukkia. Vaikin FPS alhaana. Oh. Tuntuu, että siellä pohjalla on muutama zombi ehkä sit. Tai paitsi, että täällä ylhäällä ei tarvitse zombeja enää olla, että nyt on pakko olla se alhaa. Ja kaikki on. Dyd. Menen sinne takas kyllä sitten, kun näin se kirjan. Kirjan tota. Jokunen zombi on, kyllä, juu. Mihin täältä niinku kuuluu mennä? Tästä vaan. Mä en muista, mä vaan hyppäsin jostain satana seinää pitkin tänne, kun tää oli ihan saatana anaalista tää koko paikka. Mäkin on laatikoita. Interesting. Vaikka nyt tästä puolet sitten? Oh. Mitä nyt? Siellä niitä kipittää. Antaa niille vähän singoa.
Eikö onks nää oikeita ohjuksia? Ootas. Teltaset on väärä. Ränki. Eikö. Oli mulla oikeet. Fortnite. Knights. Eikö mit? Voisi tuon korjata tässä välissä. Tai vielä hakkaa kauhean. No, tehtävä ei vielä tehty. Kuntola. Tuosta kolme tollasta. Alkaa kunto paranemaan. Vaikka noikin, no... Näyttää vaikka FPS nousemaan. Ei vai, mä tapoin niitä tuolla kouhua, joka se oli. Hyvä, hyvä. Mulla meni vähän ohi. Niin. Sä et käyttänyt ollenkaan magnumiammuksia, niin mä oon voittanut kaikki. Käyty, niin kuin ysimillissä sä käytit, joo. SMG:ssä vissi. Joo. Näinhän se meni. Voin sen ottaa kyllä ton bundle. Onks tää ysimillissä, niin muuten... Ei näistä tosta Hardnetchestistä sulle ei paljon mitään jäänyt, kun ei siellä oikein ollut mitään. Mä luin kaikki kirjat, kun sä nää ne jätät muutenkin, niin en mä nyt vittu jättäis. Mä luen ne aina vaan sitten. Jaijaija. Ei oo kaikki zombit vielä kuollut, näkyy tuolla vielä alhaalla, 8 metrin päässä meikäläisen jaloista, mutta... Tuossa on seinän toisella puolella jotain näköjään. Nice. Mulla on tilaa. I've got a bad feeling about this. Mitä on vammainen sitten? Ei täällä mitään muuta ollakaan. Nyt tuli tehtävä tehty. Nice. Huomenna. Kirja. Se kirja oli. Ja tuolla. Jokin täällä on jossain joku pudotus, niin sä et saa kirja. Ja tuolla. Tää sama. Ai se oli toimiva, my bad. Ups. En nyt kyllä muista, missä se kirja on. Mä menin tästä kerran tänne ylös. Jos luutit on tässä, niin sitten se kirja oli jossain täällä. Oliko täällä vihreä ukkeli? Eikö se ole se, missä mä olin? Mutta hella. Tuolla. Hii. No joo, hyviä kirjoja. Mä oon lukenut noita. Ei haittaa. Hyvästä pois täältä. Aivan, joo. Minä hänen etsin reittiä ulos. Minä teen reitin ulos. Vähän kestävää toi materiaali vaan tossa.
väliin, ihan varmuuden vuoksi vaan laittaa. Kyllä tiedän, siellä on zombeja. Ai, hyvä sen pian. Okkeri jossain muualla. Oi vittu, mulla pilaa. Ei mulla mahdu oikeesti enempää. Aika varma, että nyt tippuu enemmän noita sakkeja. Ah! Sen noin ei mahdu. Really? No äläpä sut oikeesti pakoille sit saatanan rune. Kun sä pyörit ympyrä, niin... Välttää katsekontaktia, saatana. Ei mukaan. Mä pääsen pois täältä. Palautamme on tila lopussa. Jumpia vaan tulee lisää. Täytyy vastata kopteri, gyrokopteri ensin ja sitten. Ja. Tosta. Yllin kai. Ei tota pitäis laittaa. Mä haluun noita edelleenkin. Nyt sä antaa droneelle kyllä. Oi. Farming list. Vähän muuten vaan. Joo. Mulla on kaikki jos mukana, ne on ihan hyvin ottaa. Onneksi kello on 6. On verran ne ehtii ehkä myymään ne. Tää, siis tää lähtee nousemaan ihan helvetin huonosti. Se on persesti tästä, mä en tykkää yhtään. Tää tarvii niin saatanan pitkän matkan, että lähtee nousemaan. Ja sitä laskeutuminen on ihan banaalista, muuten tää on ihan hauska. Pääsis melkein helpommalla vaan, kun hyppää sitä, että saatana alas ja antaa tämän mennä paskaksi ja korjaa tämän sen jälkeen, kun... Niinku... Tippuu se saatana kone sen suoraan viereen tyylin. Nytkin tää tulee varmasti ottaa damaa ketterävänä. Ja se meni rikki. Jep, ja se on hyvässä paikassa. Se liikkuu. Se voi ohjata. Oho! Mä oon out. Kuka tää jumissa nyt? En ymmärrä miksi tää kääntyy tonne sun tekee tolleen, mutta oho. Voitko nyt sit pysähtyä? Niinku space on jarru. Ja tähtyy niinkin, noinkin hyvin kappa. No, pysähtyy se NOK. No kasvaa vielä noi kasvit. Joo. Varmaan jaotellaan nyt vähän noita sillä lailla. On kaikki myytävä pois täältä ja... Ei myytävä tonne.
peli alkaen. Ei myytävä. Onne. Wasted this. Näin. Entä mitä tosta tulee? Myydän. Kunella on lisää jotain. Pääs kyllä kaikki myytävä. Tästä antaa palkinnoksi sitten. Are you surprised? Vielä. I suppose you want something in return now. Here you go. En olisi pitänyt myydä, jäi tuonne vahingon. Noin piti. Mä olisin noista saa noin paljon rahaa. En mä niitä tarvitse. Well, good luck with that. Well, I guess you ain't so bad. Ai että. Tää palkinto olisi ihan hemmetin hyvä, jos mä tarvisin tätä vielä. Tää antais Robotic Drone level 6. Jaiks. Onkin ainoa hyvä näistä. Moottorisaa mulla on. Moottorisaa on kyllä kalliimpi. Mä en tee robotitronella enää mitään. Tarkoitan moottorisaa mieluummin hinnan takia. Droneen olisin kyllä voinut muuten ottaa, mutta ei sillä mitään. Was there something else? Täällä oli varmaan kaikki otettu pois, eikö ei ollut. Ei mahdu. Tässä täällä on muovia. Siemenetty. No ainakin väliaikaisesti. Tässä noin tonne. Terveys. Nyt otan, että minä tonne ruokaa. No, voitko antaa mun täytty kääntästä? Tota ei pitää. Kas mä otin sen vai? What? Ei kun on tuolla. Never mind.
Mä toi unohtu laittaa. Missä mä pidin tota... Katsotaan täällä. Niinhän se menikin. Mä sulle vaikka sitten... Stommoja heittää noin loput tonne. Ei tonne. Päivä. Mitä mä varsinaisesti tarvin, mutta laitan nyt tonne. Nyt on vissiin kaikki tyhjennet. Onks ne siemenet on täytyy ottaa vaikka tässä ajankuluksi, mitä nyt tän on. Yep, yep.